Jos niskat jumittaa, mä edellisellä videolla just puhuin siitä, että meillä on tämmönen kontrollihäiriö siellä, että meidän lapa pääsee ylös aina kun kättä nostetaan. Et nostetaan me jotain esinettä tai kahvikuppia tai ollaan näppäimistöllä tai auton ratissa, niin lavat pääsee nousemaan. Ja mä puhuin sitten ensimmäisestä harjoitteesta, millä sitä lähdetään testaamaan ja korjaamaan, mutta sillä videolla mä puhuin semmosesta kuin serratus anterior, etumainen sahalihas, joka on sellainen lihas täällä, jonka yksi tehtävä on hallinnoida sitä lavan asentoa, että niskat ei pääse ylöspäin. Niskakipu on vaan oire. Se ei ole sen oireen hoitaminen ei auta sen poistamiseen mitenkään. Se oire poistuu, kun syy poistetaan. Hieronnat tänne, ne on hetkellistä helpotusta, joskus tarpeellista, jos siellä on tosiaan niin kuin lukkotilanne, mutta tämä etumaisen sahalihaksen treeni lähtee tällä tavalla. Eli lapapunnerrus. Voi tehdä kontilteen, mistä se aloitetaan se liike, koska kyynärpäät ei saa liikkua. Myöskään selkä ei saa liikkua, vaan lavat opetetaan liikkumaan ja tämä työntäminen ylöspäin on se, mikä aktivoi sen serratuksen. Sitten kun sen pystyy tekemään, niin voi tehdä täältä kontilteen etunojasta, sen voi tehdä suorin vartalon etunojasta ja sitä voi tehdä yhdellä kädellä. Eli lapapunnerrus on yksi niistä liikkeistä, jolloin me koulutetaan tätä niskahartia-aluetta. Kannattaa käydä läpitte ihan kokonainen treeniohjelma, jos sulla on niskahartiaiden kanssa ongelmia. Aloita näistä parista liikkeestä, mutta tutustu toimiseen niskahartiatreeniin tuosta alapuolelta, jos on niskan kanssa mitään ongelmaa, rakenna siitä niskasta kyvykäs kestämään sun työ ja arki. Sun ei tarvi lopettaa töitä, lopettaa treenejä, vaan treenaa niskahartia semmoiseen kuntoon, että se kestää sun elämän.